Ilman Jumalan sanan julistusta ei ole kirkkoa. Usko tulee siis kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Jos kristilliseltä kirkolta ottaa pois raamatun, kirkko lakkaa olemasta kirkko. Vanhan hyväksi havaitun periaatteen mukaan raamatun sana tarjoaa kaikki keskeiset ohjaavat kriteerit, joilla kaikkea uskonnollista toimintaa Tulee arvioida. Raamatun ytimessä on sanoma Jeesuksesta Kristuksesta. Siksi uskonpuhdistaja Martti Luther kutsuu raamatun eli Jumalan sanan julistamista aidon kirkon ensimmäiseksi tuntomerkiksi. Kristuksen tosi kirkko on siellä, missä raamattu saa olla alttarilla. Ei vain tavan vuoksi, vaan osoituksena raamatun keskeisestä asemasta. Opissa ja elämässä.